yksi minuutti. En 45 sekuntia. Kolmekymmentä sekuntia. Viisitoista. Fintakin villimiehen tammakilvan finaali, nelivuotiaalle Suomessa syntyneelle lämmiveri tammoille 2100 metriä ryhmä ajona. Magic Madonna, Velvet Gold, Dust to Dawn Boogie, Speedy Norwegian, Gross Pansy Poof, Amil Annabelle, Anna Go Garden, Nemea Kaka, Must For You, Cream Candy, Alma Kotter, River Capes Way. Ovat kerääntyneen auton siivekkeiden taakse ja matkaa lähtölinjaan on 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja ykkönen Magic Madonna puolustaa alussa johtopaikan. Lujaa avaa myöskin neljä Speedy Norwegian, mutta jää rinnalle. Paikan johtavan takaa nappaa 9 Must For You. Kolmannella ensimmäiseen karteeseen numero 3 Dust to Dawn Boogie. Ulkoradoilla kiertää numero 5 Gross Pansy Poof ja kolmatta rataa marssii Dust to Dawn Boogie. Nyt kohti paikkaa keulahevosen Magic Madonnan rinnalla. Niinpä numero 4 Speedy Norwegian saa nyt seuratoverista selän eteen. Jatkaa toista rataa toisena. Johtavan takana 9 Must For You. Alun otti tarkkailleen numero 2 Velvet Gold. Kolmanteen ulos on onnistunut pudottamaan numero 5 Gross Pansy Poof ja Velvet Gold tämän takana neljäs ulkona. Puolikkaan väliaika 10-0. Kymppiä avattiin, reipasta jatketaan kohti takakaaretta toista rataa pitkin viidentenä hevosenaan numero 6 Amil Annabelle. Sisärataa pitkin kolmantena 10 Cream Candy, takanaan 11 Alma Kotter. Seuraavana sisäradalla 12 River Capes Way, kaksi viimeistä ne ovat 8 Nemea Kaka ja 7 Anna Go Garden, kun kärjessä iskevät yhteen 1 Magic Madonna ja 3 Dust to Dawn Boogie, ja vauhti säilyy edelleen tulisena. Kohta saadaan mielenkiintoinen 1000 metrin kellotus numeron 1 Magic Madonna johdolla, ja se kuuluu Dust to Dawn Boogien ahdistellessa rinnalla 11-5. Kohti viimeistä kierrosta, toinen ulkona numero 4 Speedy Norwegian, johtavan takana 9 Must For You, 10 Cream Candy, sisärataa pitkin kolmantena, toisella 5 Gross Pansy Poof, mutta ei pidä tällä hetkellä edellä menevän selkää, ja rakoja alkaa syntyä, 2 Velvet Gold kääntää takaa hyökkäykseen kolmannelle, ja saa pari jonosta nyt peränsä numero 6 Amil Annabelle, mutta näille matkaa kärkeen, hyvin lähtee Velvet Gold kolmatta rataa pitkin tahkoamaan, ja tavoittaa tällä hetkellä kärkeä joka askeleella, 1 Magic Madonna johtaa, sen takana PSA 9 Must For You, toisella radalla numero 3 Dust to Dawn Boogie, johtaa tällä hetkellä päämitalla, puolella mitalla ja pian koko hevosen mitalla. Ja 3.500 väliaika 12.0, Dust to Dawn Boogie jyrää johtoon. Dust to Dawn Boogie menee eikä meinaa. Kakkosena numero 1 Magic Madonna, kirissä kolmannella on numero 2 Velvet Gold. Sisäradalla 9 Must For You pussissa, takajoukoista parantelevat ulkoratoja pitkin 8 Nemea Kaka, 7 Anna K. Kaaden. Mutta näillä näkymin ovat nousemassa kamppailuun ainoastaan kakkos-kolmos sijasta, sillä yksi on ylivertainen. Runsaat 200 metriä matkaa maaliin. Mikä Boogie? Dust to Dawn Boogie ja Olli Koivunen. Ja Kenneth Danielsen on iloisena varikkokaarteessa kaukana takana. Kakkonen Velvet Gold nousee kakkoseksi. Kolmannesta onkin sitten tiukempaa. Hurja tamma. Dust to Dawn Boogie! Neljätoista nolla. Viimeiset 500 metriä.